Simba. Simba, onpa yllätys nähdä sinua elossa. Anna yksikin hyvä syy, miksi revisi sinua kappaleiksi. Oi Simba, koita ymmärtää. Valtakunnan hallitsijan paineet eivät ole sinun. Astu alas, Scar. Totta kai. Luonnollisesti. Kuitenkin on yksi pieni ongelma. Näetkös? Heistä minä olen kuningas. Meidän mielestä et. Simba on oikea kuningas. Päätä nyt, Scar. Väisty tai taistele. Onko väkivalta ainoa ratkaisu? En tahtoisi olla vastuussa perheenjäsentemme kuolemasta. Voi mitä sanot, Simba? Se ei onnistu, Scar. Jätin sen taakseni. Entäpä uskolliset alamaisesi, ovatko he jättäneet sen? Simba, mistä hän oikein puhuu? Et siis ole paljastanut pikkusalaisuuttasi. No Simba, nyt sinulla on tilaisuus kertoa heille. Kerro, kuka on syypää Mufasan kuolemaan! Minä olen. Se ei ole totta. Sano, ettei se ole. Se on totta. Näettekö? Hän myöntää sen, murhaaja! Ei, se oli vahinko. Ilman sinua Mufasa eläisi vielä. On sinun syytäsi, että hän kuoli. Kiellätkö sen? En. Olet siis syyllinen. Ei, en ole murhaaja. Oi Simba, olet pulassa taas. Mutta tällä kertaa isi ei pelasta sinua. Ja nyt he kaikki kuulivat. Miksi? Simba!